Ja, men Leo, satt där framme så ska jag satt där bak. Korjaa sen nyt. Hyvä. Mun on vammaiset. Lääkkeitä vaan matkassa. Mä en ottanut näitä. Muita mä en ottanut. Mun on pakko pitää oikein kanssa. Joo. Ja ne on vähän semmoinen vaivaa. Sillä on kaikki. Mut mulla se sanoo, että mulla on pahempi kuin sillä. Et kun mulla on ärsyttävän tuolla, niin ei sillä tullut. Mä vaan yritän ehtiä niin syvälle. Tätä. Sitten mä en tiedä mitä mä teen, mä sivuun.
selkää ei oo yhtään nollaa nyt. Ei oo. Hyvä. Eihän nollaa mitään. Ei se nyt oo. Kaikista on musta tullut pisteitä. Oiko hieno? Tötsäkaat. No ei se haittaa, siitä ei pitäisi joutua lähentämään. Oi. Se oli hieno. Kymppisen hänen mielessä on niin, että jos on liian nopea ja se ei näytä hallitulta. Nyt pitää vaan antaa kaksoiskäsky tuonne. Hyvä. Nyt sillä on vino-perustus. Mitä se on? No ne ei ollut, niin me laskettiinkin nolla näin kahdina. Mut sehän sait se taas sitä kympiin, sä sait tunnerista kympiin, sä sait hyppynollista kympiin. Kyllä sä sai. Luokkatuloskin se sai. Ui saakin. Mä olin tehnyt niitä peruuttamisia. Tosi makea. Niin oli messilläkin, mä olin siihen kanssa. Siitä se 8 tulikin. Ja mulla oli kato. Ei kun siitä tuli 8, kun se liikkui. Ryykku. Ja sitten 1/2 niin se oli siitä vähän näin nyt se 2. Se on vähän liian hyvä. Joo, tämä on mukaisesti. Mut nyt on vika. Kyllä se nyt pitäisi saada 1. Niin, niin, mutta jos sä saa tästä jotain pisteitä, niin... Pomppupelle.